Koska sen ylläpitää kaataa mut aina festareilla. Vain synti, ei sukaria. Niin mahtava. Siis se on mun elämä. Mä en voi kuvitellakaan elämää ilman sitä. Paljon vettä oikeesti. Nopeaa ja edullista asiointia. Jort.com. Siellä se asunto on. Jort.com on siisti, koska niillä on vaaleanpunainen logo. Ai. Jort.com. Я как Юрий Гагарин улетаю со слов «поехали». Jort.com. Vitun siistiä, koska siellä on semmosia ihmisiä pitää ja niillä on puku päällä. Ja niillä on viikset. Ja viikset. Tissit. Mun nimi on Riikka, mutta en mä tiedä mitä mä kertoisin. Älä kerro elämäntarinaa. Kerro, mistä tykkäät juoruista? Eikö Jort.comista? Mikä se on? Se on tosi... En mä oo koskaan siellä käynyt. Koska siis se on tosi fantsu. Ja sit sieltä saa niinku tietää kaikki uusimmat, mitä niinku oikeesti tapahtuu täällä ylillä. Mutta mä voin hyppiä tällä. Ei pääs nettiin. Ei. Miksi tykkäät Jort.comista? Mä olen Ruisrockissa ja koska mun serkku lähti tänne ja mä oikeastaan halusin nähdä paljon lauantain bändejä, mutta sit mä en oo ihan varma, että päädyinkö niitä koskaan kahtomaan, koska koska mä tosi darras huomenna. Miten on alkanut festari? Kiitos oikein hyvin. Meillä on Heli järjestänyt tosi hyvin kaikki jutut meitä. Kyllä, suoraan jonon ohi. Se on hienoa. Suoraan jonon ohi. Junamatka meni oikein hyvin siinä. Ensimmäiset siiderit availtiin. Vähän oltiin tyhmiä ja odotettiin bussia. Olisi kyllä paljon paremmin täällä. Kertokaa makuupussi alla on leiripidä. Virtsasi oli tölkkiä ja vähän jännittää, miltä tää maistuu. Positiivinen. Joo, oli vähän kiireinen toi eilinen. Piti katsoa jotain bändejä tossa, niin ei ehtinyt hirveästi. Joku muu. Kaikki pääsee kameraan. Ei ehtinyt hirveästi tulla, mutta nyt taas ollut maistua. Älä nyt puhu noin asiallisesti. En mulla oikeastaan mitään kerrottavaa oo, mutta varmaan jotain hyviä bändejä vielä tuolta tänne. Vähän sellainen hakattu olo ehkä. Ihan pikkasen. Mitä saa?